Hello, Leppäsenäkin Hetavaapulta tässä terve. Kysellään paljon tietenkin, kun myyn noilta pilkkijikejä teen, eli Bleak 55 mallia, mistä mulla nyt just ei ole mitään tässä käsillä, mutta pilkkijiki päätä. No, mulla ei omaa päätä nyt ole ollut tässä, mutta tuossa eilen sitten keräsin kaikkea, mitä tästä Verstaan pöydältä löytyy. Löysin tommosen velipojan joskus tulostavan ahvenen. Siltä lähti pää. Tähän projektiin sitten löytyi vähän tommoista korkkilevy juttua. Sitten vähän muovailuvahaa ja koukku, niin saatiin tommonen, näkyykö sitä vähän huonosti. Saatiin tommonen prototyyppi aikaiseksi. Ja siitä tehtiin sitten muotti ja hierottiin sitten yksi tommonen metallinen versio. Tossahan tuossa edessä. Hierottiin sitten yksi tommonen metallinen versio. Sitten tuli kutakuikin nyt sitten tämän näköinen kolmio. Ja siinähän näkyy tuo Bleak 55 Ice pilkkijikikin. Hyvinkin elävää toi materiaali. Tykkään todella pehmeistä materiaaleista, näissä antaa eloa niihin. Ja kokeillaan, saamme sen nyt näkymään tuohon sillä että näkyisi toi pilkki vapaa ja sitten että näkyisi toi viehekin tuolla vedessä. Viimeksi kun mä uitin sitä, niin epäiltiin, että mä liikutan hirveästi vapaa samalla kun mä uitan sitä. Niin kokeillaan saamme sen vavan tuohon näkyviin samalla kun uitetaan. Näkyykö vapa ja näkyykö pilkki. Oho, nyt on. Nyt näkyy kaikki. Sitä voi tommosilla tuplavedoilla, niin sille saa vähän enempi liikettä. Sitä on hyvä aina katsoa, jos lähtee uittaa uusia pilkkejä tai varsinkin näissä pilkkijikeissä on aika paljon näissä päissä eroa, että miten se ui. Tää antaa todella laajaa liikettä tolle jikille toi pää uintia, ja sit kun toi jiki on ihan pehmeitä materiaalia, niin se antaa hyvää eloa tuolle pyrstöllekin. Näin. Ja näitä saadaan, näitä päitä myyntiin tuossa ihan muutaman päivän sisällä, ja noita jikejä löytyykin jo paljon eri värisiä, mutta tosta valmiiksi. Ja nyt mä saan sen solmuun. Tietysti vähän pidemmällä siimalla niin saa vielä parempaa uintia kuin tämmöisellä metrin mittaisella. Ei mitään. Siellä rupeaa kohta meillä kevätaurinko paistelee ja no ei nyt ihan vielä. Vähän liioittelin, mutta kovasti toiveita elätän. Ei mitään, hei. Digipäät tulee ensi viikolla viimeistään muutaman päivän sisällä tästä päivityksestä. Ja jikitkin mä päivitän vielä tuonne Facebookin puolelle mitä löytyy ja kannattaa aina kysellä sitten, että mitä on tarjolla. Mut siinä oli vähän video, että miten mä oon tai miten mä ylipäätänsäkin teen noita malleja ja prototyyppejä ja sitten ainakin vähän uintia. Ei mitään, pysykää turvallisesti pilkillä ja kireitä siimoja. Kiitti, hei!